tuut sieltä alas silleen, että ei helvetti on tylsä. Mitäs jos nyt vaan alkaisit miesdominaksi? Minä? Kiitos. Tuo oli niinku se ehkä kaukasin asia, mitä meikäläisen ulkonäöllä ja tällä kaikella voisi tehdä. Et mie en niinku tiedä, että se ei riitä, että mie pistän tommoset, niinku, tiedättekö, keijun vaatteet päälle. Vois näyttää hyvältä. Voi näyttää hyvältä, kiitos. No, ehkä sitten, en tiedä. Pitäisköhän tuolla torikadulla tyhjiä tiloja, niin pistän sinne jonkun Domina-studion pystyyn. Ja onko herra ensimmäinen asiakas, joka huuteli siellä? Sehän on siis domino. Kausikortti. Kausikortti! Ei herra jumala, en mie... Sanotaan, että kerran kesässä. Ei se usein. Koska olet mies, niin sehän olisi domino. Domino, kyllä. Kyllä, yhtä hyvin kestän pystyssä. Aivan. Kiitos. Minä olen siis miettinyt, että mitä hän sitä tekisi nuorisotyön jälkeen. Minulle nyt selkeästi löytyy. Pitää varmaan huomenna pomolle mennä. Joo, kun nuoret ei enää kiinnostaa. Nyt minun kiinnostaa alistaa vanhoja miehiä. Et se olisi tosi kivaa.